Joo. Ja se tuomisen kohta semmoinen. Sitten se vielä kehtaa heilutella tällä iloisesti ja hymyillä täällä päässä. Vähän sieltä perusnegatiivisuutta kehiin. Monen seltti se muuten on nyt kolmosessa sulla? Siis niinku kaikki yhteen niinku luettuna. No niin, unohdetaanpa, en mä kysynyt sulta mitään oikeastaan. 8 koiraa vaan oot saanut kolmosiin. Niinkö? 80 vuodessa. No voi hemmi. Älkää kuunnelko Ritvaa. Se on masentavaa. No niin, olepa hiljaa. 7 valioa 8 koirasta. Tää on nyt 800 uusiva. Joo. Koira voi pitää itseään paljon. Näin